Budjettiriiheen kokoontunut hallitus joutuu varautumaan jo uusiin säästötoimiin. Minkälaisia ajatuksia tämä herättää? Verkkouutisten haastattelussa makrotaloustieteen professori Niku Määttänen. Hallitus on kokoontunut budjettiriihensä, mutta pohtii jo mahdollisesti seuraavia säästöjä tuonnemmas vaalikautta. Onko tämä oikeaa talouspolitiikkaa? No musta olisi ehkä järkevämpää tavoitella tietynlaisia säästöjä niin kuin sillä oletuksella, että talouskehitys on kutakuinkin normaalia. Sitten ehkä sellainen ajattelu, että tilanteessa, jossa julkinen talous heikkenee vahvasti sen takia, että suhdanne heikkenee huomattavasti, niin et siinä lähdetään sitten hakemaan siinä tilanteessa lisäsäästöjä, mun mielestä niin kuin, vähän ongelmallista. Että se on ehkä sitä, niin kuin helposti sitä suhdanteita vahvistavaa talouspolitiikkaa. Et musta niin kuin lähtökohtaisesti kannattaisi ikään kuin hyväksyä, että toki jos suhdanne heikkenee huomattavasti, niin julkinen talous sitten heikkenee sen seurauksena. Ja sitten toisaalta tehdä sellaisia toimenpiteitä, jotka niin kuin sitten ehkä myöhemmin sitten vahvistaa julkista taloutta. Et ajatuksella, että vahvistaa julkista taloutta ikään kuin suunnitellusti siinä tilanteessa, että talouskehitys on suhteellisen normaalia, mutta en nyt välttämättä lähtisi sitten hakemaan lisäsäästöjä sellaisessa tilanteessa, jossa suhdannekehitys onkin sitten huomattavasti niin kuin ennakoitua heikompaa. Niin, nyt näyttäisi siltä, että Suomi on ajautumassa taantumaan, niin miten summaisit, mitä on oikea talouspolitiikka tässä tilanteessa? No, tässä voisi ehkä ensin vähän niin kuin pohtia sitä, että olisiko nyt mahdollisesti oikea aika elvyttää. Ja niin kuin tämän finanssipoliittinen elvyttäminenhän tarkoittaa sitä, että yritetään kasvattaa tuotantoa, työllisyyttä kasvattamalla kokonaiskysyntää taloudessa. Ja tämä on ihan toimiva konsti sellaisessa tilanteessa, jossa sitä niin kuin meidän taloutta tai tuotantoa niin kuin rajoittaa ennen kaikkea riittämätön kokonaiskysyntä. Mutta sitten taas sellaisessa tilanteessa, jossa kysymys on enemmänkin siitä, että talouskasvua rajoittaa niin kuin ne tavallaan ne tuotantoresurssit, niin siitä ei oikein voi olla hyötyä. Jos katsotaan, missä tilanteessa meidän talous tänä vuonna on tähän asti ainakin ollut, mä sanoisin, että se on niin kuin pikemminkin ollaan oltu sellaisessa tilanteessa, että ihan katsoa työmarkkinoita, meillä on lähihistoria nähden niin kuin ennätyksellisen korkea työllisyys. Että kysymys mun nyt toistaiseksi tilanne on musta pikemminkin se, että sitä tuotantoa rajoittaa niin kuin esimerkiksi pula tai jonkinlainen niukkuus osaavasta työvoimasta. Ja sellaisessa tilanteessa niin kuin elvyttäminen ei sitten erityisesti auta sen talouskasvun aikaansaamiseksi. Ja ihan vastaavalla logiikalla voi ajatella, että toistaiseksi niin kuin tällaisessa tilanteessa ei ole mikään erityisen huono aika aloittaa sitten tällaiset lievät, maltilliset niin kuin sopeutustoimet tai finanssipolitiikan kiristäminen. Mutta totta kai suhdannehan saattaa tietysti heikentyä, että totta kai tilanne voi olla sitten erilainen vuoden kuluttua, mutta ei sen sanoisin niin kuin nykyisten talousennusteiden valossa, niin työllisyys esimerkiksi ei ole heikkenemässä nyt niin kovin dramaattisesti, että musta tarvitsisi peräänkuuluttaa semmoista jotain niin kuin isoa elvytystä tai isossa kuvassa nyt sitten luopua tai lykätä näistä julkisen talouden vahvistamistavoitteista, mitä tällä hallituksella on. Eli sinänsä tässä on arvosteltu näitä hallituksen suunnittelemia leikkauksia, mutta et tyrmää niitä tässä tilanteessa. No jos katsoo nyt, ajattelen tätä ensimmäistä budjettia nyt sen aiemmin julkistetun VM:n ehdotuksen perusteella, niin ei se nyt ole vielä semmoinen niin kuin valtava niin kuin kiristävää finanssipolitiikkaa kuitenkaan edusta. Siitä huolimatta siis kyllä epäilemättä on niin, että kyllä sekin finanssipolitiikan kiristys, mitä sieltä nyt on luultavasti ensi vuodelle tulossa, niin on sekin nyt omia toki pikkasen niin kuin hidastamaan talouskasvua tai supistamaan talouskasvua. Että ei siitä sinänsä pääse yli eikä ympäri. Että kysymys on sitten, että ehkä että jos tässäkin tilanteessa lykätään niin kuin julkisen talouden vahvistamista, niin voi olla, että ei välttämättä ihan heti tule sitten oleellisesti parempaakaan aikaa siihen. No miten kiteyttäisit, jos pitäisi mainita kolme asiaa, mitkä olisivat keskeisimmät kolme virhettä, joita talouspolitiikassa voitaisiin nyt tehdä? No tässä on tietysti vaan mielikuvitus on rajana, että sit voi ottaa oppia vaikka en tiedä Argentiinasta tai jostain muusta maasta, että siinä mitä todella huono talouspolitiikka olisi, että ei Suomessa ollaan kaukana tässä mielessä todella huonosta talouspolitiikasta. Mutta varmaan ehkä yksi asia on tämä, että ehkä nyt kuitenkin, että musta on oikein hyvä, että hallituksella on tavoite julkisen talouden vahvistamista, mutta että samalla että kyllä sit kuitenkin kannattaa se suhdannetilanne jollakin tavalla ottaa siinä huomioon, että ei nyt sitten sen päälle vielä vahvisteta niin kuin suhdanteita.
Eli just sillä tavalla, että kiristää finanssipolitiikkaa vielä lisää siinä tapauksessa, että suhdanne kääntyy huomattavasti. Eli lisäleikkauksia vai? Niin, lisäleikkauksia, joo. Vaan siinä tapauksessa, että talouskasvu niin kuin on ennakoitua tai työllisyys kehittyy ennakoitua huonommin. Että se olisi vähän musta ongelmallista politiikkaa. Pitäydytään pikemminkin sellaisessa jonkinlaisessa niin kuin suunnitelmassa, joka vahvistaa taloutta annettuna, että talouskehitys tai oletuksella, että talouskehitys on suhteellisen normaali. Et siinä tilanteessa pyritään siihen julkisen talouden vahvistamiseen. No sitten toisaalta ei tietysti pidä tehdä nyt sitten vaikka taloussuhdanne heikkenisi tässä nopeasti, niin täytyy varmaan varoa myös sellaisia toimenpiteitä, jotka ikään kuin elvytyksen nimissä nyt sitten pidemmän päälle niin kuin vaarantaa sen julkisen talouden vahvistamiseen. Esimerkiksi sellaiset niin kuin hankalasti peruutettavat isot veroalennukset voisi olla esimerkki tässä mielessä siitä ongelmallisesta politiikasta. Ja vielä kolmas asia. Kolmas asia, en tiedä. Hallituksellahan on yksi hallitushan laskee näitä tätä julkisen talouden vahvistamista osittain niin kuin tällaisen niin kuin ennen kaikkea sosiaali- ja terveyspalveluiden niin kuin tuottamisen niin kuin tehostamisen varaa. Ja se on asia, joka on tietysti helpommin sanottu kuin tehty, mutta tällaista tuottavuuden parantamista tuolla niin kuin julkisella sektorilla, niin ei sitä pidä unohtaa. Sitä pitää tavoitella systemaattisesti ja laaja-alaisesti koko ajan. Niin, mitäs kun katsotaan tätä julkista keskustelua, niin tässä puhutaan usein, osat puhuu menoleikkauksista, sit osat puhuu reformeista, osat puhuu rakenneuudistuksista. Miten ekonomisti nämä asiat erottaa toisistaan? No jos ajatellaan näitä menoleikkauksia versus rakenteelliset uudistukset, niin voidaan ehkä ottaa esimerkkinä nyt ansiosidonnaisen työttömyysturvan niin kuin leikkaaminen, joka on hallitusohjelmassa. Sehän on menoleikkaus ja siinä mielessä, että yksinkertaisesti tiettyjä julkisia menoja, näitä tulonsiirtoja nyt sitten maksetaan vähemmän ja tämä niin kuin menojen pieneneminen sinänsä pitäisi vahvistaa julkista taloutta. Tai ainakin mahdollistaa sen julkisen talouden vahvistamisen ilman, että kokonaisveroaste sitten nousee. Mutta siinä on sitten toisaalta sellainen vaikutus, myös haetaan myös sitä vaikutusta, että työllisyys kasvaa sen seurauksen, ainakin jonkun verran, ainakin pikkasen, kun että niillä työttömillä on niin kuin paremmin niin kuin voimakkaammat kannustimet nopeasti ottaa vastaan uutta työtä, etsiä uutta työtä. Ja siinä tapauksessa tavallaan veropohjat kasvaa, että se, kun se työllisyys kasvaa. Että se on esimerkiksi rakenteellisista toimista, mutta yhtä aikaahan tässä on kysymys siitä, että on kyse sekä menoleikkauksesta, vähennetään suoraan menoja, että rakenteellisista toimista, jolla pyritään sitten niin kuin vahvistamaan sitä veropohjaa ja sitä kautta julkista taloutta. Yleisemmin sellaiset toimet, joilla talouskasvua kiihdytetään, niin muuten kuin vain niin kysyntää kasvattamalla, niin mitä yleensä sitten ekonomistit kutsuu rakenteellisiksi toimiksi. Reformit on ehkä joku tällainen, niin kuin, olisiko se tämmöinen ehkä vähän niin kuin laajempi kokonaisuus sitten yksittäisiä uudistuksia. No kumpaa termiä itse käyttäisit tästä, sanotaan nyt vaikka ansiosidonnaisen työttömyysturvan porrastamisesta? No musta se on esimerkki tosiaan sellaista uudistuksesta, jossa on niin kuin, joka on niin kuin molempia. Sitten voi poimia sieltä hallitusohjelmasta tosiaan tämän tavoitteen niin kuin tehostaa hyvinvointialueiden toimintaa, että siellä on niin kuin vähän on osviittaa, että millä tavalla se tehdään. Sitä tavallaan niin kuin niitä palveluiden organisointia järjestetään uudella tavalla. Ja sitä voi ehkä ajatella, että se on niin kuin aika puhdasoppisesti esimerkki sitten ainakin onnistuessaan tällaisesta rakenteellisesta toimista, että tavallaan onnistutaan tuottaa hyvässä lykyssä samat julkiset palvelut niin kuin pienemmällä kustannuksella veronmaksajilla. Hyvä, kiitos haastattelusta, kiitos. Mikko Määttänen.